Tomi on työskennellyt meillä 15 vuotta. Tomi on tosi ystävällinen, mukava kaikin puolin ja ahkera tekemään töitä. Asiakkaat näkevät Tomia myymälässä ja he pitävät hänestä kovasti. Eli työnteko voi alkaa lyhyellä työkokeilulla, jonka aikana sitten se on TE-palvelun työllistetään, mutta työnantajalle on tämmöisiä taloudellisia tukia kyllä, kuten palkkatukia. Ja näistä kaikista sitten kerrotaan työnantajalle ja ohjataan, mitä kautta niitä haetaan ja miten niitä haetaan. Työnantajaa tuemme esimerkiksi TE-toimiston suuntaan palkkatuen haussa ja Helsinki lisää on myös toinen yleinen käytetty tukimuoto. Mun mielestä oli tosi tärkeä apu varsinkin siinä työhön löytämisessä, työhön pääsemisessä, tärkeä tuki siinä ja myös ihan siinä alkuaikoina mukana täällä ja osana sitä laskeutumista tähän. Siitä on hyötyä ja siinä on myös tämä tietynlainen vastuullisuus, josta totta kai tulee hyvä mieli ja se on tärkeää ja ihmisillä on kuitenkin tosi tärkeää saada tehdä töitä. Työnantajan puolesta tämä on todella helppoa ja turvallista, kun saa valtiolta tukia. Rohkeasti vaan ja lähdetään tekemään, niin kyllä siitä veikkaan hyvää tulee.